esiintyjä, taiteilija. Ehdokkaat ovat Jare ja Ville Kalle, eli JVG. Windows 95 Man, joka muuten esiintyy tänään Faktornovan tupareissa, kuulin. Mikko Noronen on kutsunut kaikki sinne jatkoille. Osoite on Itämeren katu 1. Ja kolmantena ehdokkaana Janne Mustonen Kouvolasta. Ja palkinnon tulee jakamaan Securitasin Ari Solja, Senior Product Manager. Hyvää iltaa. Pitemmittä puheitta. Vuoden esiintyjä kautta taiteilija on. Janne Mustonen, taikuri ja moottori saa taikuri. Eihän tähän oikeastaan muuta voi sanoa, että ei muuta kuin kiitoksia. Tuntuu todella hienolta saada tämä palkinto juuri tältä alalta. Tätä varten minä olen tehnyt töitä paljon ja jatkan tekemistä edelleen. Kiitos.